73. Nyt katsotaan sitten, mikä on Mimmin vastaus tähän kärkien paikkaan. Paaramättö ja Netta matkassa neliradalla. Valmistautuu 336 L, 337 Noita, 338 Aada ja 339 Nova. Hienosti painelee Mimmi täällä miniradalla. Katsotaan, mihin tuo aika sitten lopulta riittää. Loppusuora. Miinus 7.57, 37 pitää näin äkkiä meikäläisen matematiikalla laskettuna, mutta sieltä laskettu matemaattisesti selkeä ja hylky. Mimmihän on jo kova vanha tekijä.